Arttu, tuu pois sieltä. Odota! Tule! Odota! Tule! No niin, kierrä! Hyvä! Tule! Aika! Kierrä! Odota! Kierrä! Oi! Odota! Odota! Se on heti. Tule! Hyvä. Kierrä! Putkeen! Ei ymmärrä tätä. Mut siis jos olisi ei sukka erikseen. Joo, siis semmonen niinku löysä. Siitä se olisi hyvä. Se on liian tiukka, koska se tuntuu mulle jo täällä. Joo. Putkeen! Hei Bruno, ai mä Niin, hei, Niina. Pinta! 9080. Joo. Tää on suoraan siitä. Joo. Tule! Duuni, anna se kaikki. On niitä vielä paljon, jotka ei kuule. Miksi pitää antaa mun tietoja? Pinta! Yleensä. Voit ajatella niinku esimerkiksi mun yksi kaveri näiden harrastuksensa takia, että siellä ei oikeasti siitä yhtään mitään muuta kuin. Niin on oikeasti. Onko se ollut mitään Tule! Mitä on ollut? Hyvä, aika! Putkeen! No, se nyt se jotain 95-vuodessa. Nimenomaan sukkia. Ja nuoret se oli koulutettu ilman kenkiä. Sitten siitä hoksasin, että se on sellaisen sukkia. Minkä on leikattu, niin se voisi olla ehkä sille helpompi uros kuin 2. Nehän sanoo, että urokset on tietysti helpompi ohjaa, kun on yksi ihminen, joka on yksi. En tiedä, muutkin aiheuttaa. Kun Arturo kaikki tietää sen. Se vaan sanoo. Kuka? Siellä on joka vähän aikaa sai sen muksun. Siellä on se trikki sieltä ulos. Pinta! Woo! Putkeen! Putkeen! Woo! Tarpeeksi tavoitettu näin, niin se rupesi löystymään. Sitten se näki toisella yhdellä. Meillä on nyt, mulla on siinä. Tule! Jos nyt sanotaan, että yksi semmoista. Kierrä! Mä opin tästä, että ei. Mutta just semmonen, että se niin kun yrittää vaikka minkään. Se on niin paljon tietyllä tavalla
Ehkä myöskin sihteeri, että siinä on vaikeat asiat sen takia just. Ja voisi tätä alkuperäistä jälkeen sitten. Sitä liikuttaa haluaa. Ja